Tässä on ehkä siistein Panamera, mitä mä oon koskaan nähnyt. Tää yksilö on varustettu todella harvinaisella ja laadukkaalla Tecart Grand GT-korisarjalla. Se lisää leveyttä 50 milliä edessä ja 80 milliä takana. Toi maksoi asennettuna noin 65 000 euroa. Huhhuh. Mukana massiiviset 22-tuumaiset Tecart Formula-vanteet. Kiinteä takaspoileri, aggressiivinen takapuskuri, titaaniset kaksoispakoputket hiilikuitupäällysteillä ja pyöränkaaren laajennukset tekee tästä auton, jota ei voi olla huomaamatta. Mutta ei ole pelkkää ulkonäköä. Korisarja parantaa ajonydamiikkaa ja suuremmat ilmanottoaukot parantaa jäähdytystä. Moottorina toimii 2,9 litrainen V6 plug-in hybridi, yhteisteho 462 hevosvoimaa, jatkuva neliveto ja 0–100 4,6 sekuntia. Sisätilat on aivan viimeisen päälle. Löytyy 18-suuntaiset sähkösäätöiset adaptiiviset sportti-istumet, jotka on myös lämmitetyt ja tuuletetut. Sport Chrono nahkaa kojaloidalla hiilikuitusomisteita kosketusnäyttö. Hauskat mukinpidikkeet, ratti hiilikuitusomisteilla ja rattivaihteella. Alcantara katto, panoraama kattoikkuna, Bose Surround Sound System. Takapenkkiläisillä on oma näyttö ja penkit on lämmitettävät. Lisäksi muun muassa ilmajousitus, 360-kamera soft close-ovet, adaptiivinen vakkari ja niin edelleen. Jos tää auto ei herättänyt sussa mitään tunteita, niin sitten ei kyllä herätä mikään.